Moikka! Ja niin kuin otsikosta näette, eli mä esittelen tänään petsit teille, mitkä mä oon muokannut. Ja sitten muokkaan yhden petsin, eli tässä ne on. Mä muokkasin tän, ei mene ilolla. Tässä on siksi tikku, koska tää ei pysy muuten pystyssä. Sitten on tämmönen, ihana. Tää on kai Glitter Pet Shop. Tai ei Glitter, mä ite laitoin nää, muokkasin. Eli siinä on tollaset korvat ihanat, jos on kimaletta. Silmät kimaltelee, nenu kimaltelee ja tässä on punaista. Semmonen. Sitten mä en muista tuon minä muokkasin eilen myös. Tätä en ole muokannut eilen, se on ollut joskus joulukuussa, kun muokkasin tämän Pet Shopin, jolla on niin kuin silmät. Kaikki tämmöistä kimaletta. Tai oikeastaan kokonaan kimaltelee. Niin tämmöinen. Sitten on tämmönen ihana, jolla on keltainen korva kimallettaa. Sitten tollanen silmähiok kimaltelee tietty. Sitten toinen korva tällainen ja tässä on toiset on vihreät ja toiset täällä takana on siniset. Semmonen. Ja nyt mä voisin muokata sen Pet Shopin. Mä en tiedä näkyykö tää sitten tosi hyvin. Laitetaan. Niin, siis mä nyt muokkaan sen petsin. Eli mä ajattelin, että mä voisin muokata tämän näköisen petsin. Täällä ei missään ole LPS. Mä en tiedä keneltä mä sain tän. Mut joo, ihan sama. Mut sitten mä otan jotain väriä tuolta. Mä tippuin laitan ne kynssakalla. Eli kynssakkaa. Aina otan. Eli mä voisin tänään käyttää siihen violettia. Ja keltaista. Joo. Sitten mä voisin laittaa siihen jättikimalletta. Tämmöstäkin. Joo. Ja silmäthän ne vois olla tämän väriset. Eli aloitetaan. Eli eka mä otan tän keltaisen, joka on nyt niin tyhmä, joka ei aukee. Niin kuin pyöritään väärään suuntaan. Noin. Ja laitetaan vaikka eka noi hiukset, koska sulla on noi hiukset. Mä tahan niistä keltaiset. No niin. Käännetään tätä purkkia, että sitä vakkaatuisi siihen siveltimeen. Ravistetaan se irti sieltä. Ja aletaan jatkamaan värjäystä. Voilà. Sen päästä tuli keltainen. Ja nyt mä laitan sitten tämän petsin kokonaan. Mä en taho, että te joudutte odottamaan. Niin, kohta näette minkä näköinen se on. Sitten tuli tollanen. Ja oh my god. Se on niinku glitteri on toi vartalo. Takaraivo on sininen ja toinen korva on sininen. Pää on keltainen ja naama on myös glitterissä, mutta toinen korva vähän pimahti. Niin. Tämmönen petsi. Tästä tuli. Että joo, tuollainen. Musta tää on kivan näköinen. Mut siinä oli mun kaikki tällä kertaa. Moikka!